Se oli rovasti vainaan neuvo, jota Erkkilän isäntä noudattaa, eikä mies jo muuten hänkin. Tosin rovasti täysin palvelleen, ei puhunut enää pitkään. Ja kirkossa tuskin ollenkaan, vaan nautti vain sitä eläkettään. Ja katsoja yritti ymmärtää, mitä toiset tarkoittivat. Esimerkiksi silloin maanantaina, kun Erkkilä kohveloka valoissani veti kuin heiniä parvelta koko pitäjän synnit päälleen. Se vanha rovasti myhäili vain ja kurkoitti korvaa ja kouraisi toista niin ettei tiedetä todellakaan, miten päin hän kuuli, jos kuuli. Se on semmoista, sanohan viimein, kun Erkkilä toisin silmin maito liotti kaiken perään. Ne ovat kuin Jumalan sormia, nuo puut, niin sanoi rovasti. Ja Erkkilä. Tai jalkoja, kuutiojalkoja, hän keksi ja virkistyi ja se vanha rovasti lähti taas ja kierteli metsän kautta. Ja päivä oli siis lauantai, ja seuraavana lauantaina, joko sanottiin ensin päivää, ja päivää tai suoraan. Rovasti kuoli. Niin nyt hänkin sitten. Niin nyt hänkin sitten. Ne ovat kuin Jumalan sormia nuo puut, niin sanoi rovasti. Ja Erkkilän isännän muistissa se on varmasti Raamatun lause. Hän istuu puutarhakeinussa, monihaaraisen pihlajan varjossa, iän kaikkinen kipinä piipussaan ja kiikkuu hiljalleensa. Katsoo hänkin sen tuuhean pihlajan takaa, ihan niin kuin sormien lovitse, mitä auringon puolella tapahtuu. Esimerkiksi oraitten suhteen, eli paahdetaanko ne pruuniksi, vai meinaako Jumala muustaa? Eli paahdetaanko ne pruuniksi, vai meinaako Jumala muustaa?